Rauma, Suomen 3., 4. tai 5. vanhin kaupunki, riippuen siltä, ketä kysytään. Sen keskustassa on tämä Pohjoismaiden laajin yhtenäinen puutalloalue, Vanha Rauma. Koko alue on kuin yksi yhdistetty ulkoilmamuseo, kauppakeskus ja koti noin 800 ihmisellä. Kuten uskoa saattaa, vanhasta kaupungista löytyy todella paljon mielenkiintoisia tarinoita kerrottavaksi, kuten se, miten Suomen kapein katu Kitugrannon saanut alkunsa, miten nykyään piskuinen Raumajoki oli joskus merikelpoinen, tai se, miten porilaiset yrittivät estää kaupungin laajenemisen 1600-luvulla. Mutta nämä kaikki olisivat kuitenkin unohon jääneitä tarinoita, jos kaupungin päättäjät olisivat 1950- ja 60-luvulla saaneet tahtonsa läpi. 1950-luvulle tultaessa Vanha Rauma oli todella huonossa kunnossa. Sen 1500-luvulta 1700-luvulle ajoittuvat talot olivat jääneet ajastaan jälkeen ja huonon kunnossapidon vuoksi alue oli hyvin ränsistynyt. Kaupungin asukkaat pelkäsivät myös suurta tulipaloa, olihan puinen ja helposti syttyvä alue palannut useita kertoja aikaisemminkin. Suomi oli 1950-luvulla muutenkin muutosten kourissa. Väestön muutto maalta kaupunkeihin alkoi kiihtymään kasvavan teollisuuden vuoksi. Karjalasta siirretty väestö piti asuttaa johonkin, ja esikaupunkialueet alkoivat muodostaa kaupunkien ympärille. Siksi Rauman keskustassa ollut lahoava puualue tuntui enemmän harmilta kuin matkailuvaltilta. Rauman kaupungin päättäjät olivatkin vahvasti muokkaamassa alueesta modernia kaupunkialuetta. Mikä Vanhan Rauman sitten pelasti? Mummot. Vanhan Rauman asukkaat olivat 1950- ja 1960-luvuilla pääasiassa iäkkäämpää väestöä, joka vastusti jyrkästi kaikkia purkuaikeita. He kieltäytyivät muuttamasta pois kodeistaan ja saivat vakuutettua myös muita raumalaisia alueen merkityksestä ja ainutlaatuisuudesta. Vuonna 1974 perustettiin alueen rakennusperintöä vaaliva Vanha Rauma-yhdistys ry, ja taistelun seurauksena aluetta suojeleva kaava vahvistettiin kaupunginvaltuustossa 1980-luvun alussa. Lopulta vanhasta Raumasta purettiin vain pari rakennusta, ja siksi torin laidalla seisoo muusta idyllistä selvästi poikkeava kivinen pankkitalo. Monet muut kaupungit eivät kuitenkaan olleet yhtä onnekkaita, ja vanhoja taloja ja alueita purettiin 1950-, 60- ja 70-luvulla paljon. Turussa taloja on purettu jopa niin innokkaasti, että sillä on oma nimi, Turun tauti. Kaikeksi onneksi Turun tauti ei levinnyt Raumalle asti, tai muuten tämä kaupunki voisi näyttää täältä, tai täältä. Myös UNESCO on tunnustellut alueen merkittävyyden ja otti sen maailmanperintöluetteloon vuonna 1991. Henkilökohtaisesti minä ainakin pidän tästä puutalolasta enemmän kuin kerrostalolähiöstä, joten kai meidän pitää sanoa kiitos mummot.